No niin, tuli testattua jo sitten tällaista laitetta. Remington. Tukan leikkuu karvana jo konetta. Joo, vaikuttaa ihan pätevältä vehkeeltä. Pätevältä vehkeeltä vaikuttaa. Mitäs paketin mukana tuli? Tämmönen säilytyspussukka. Säilytyspussukka ja sitten tällainen USB-laturi. USB-laturi tuli mukana. Ja jonkunlainen pieni harja. Mut joo, tämmönen laite. Terä lähtee helposti irti. Ainoa tässä terässä, että noita ei saa kokonaan irti, noita teriä. Sen verran tutkin tätä asiaa, niin putsauksen kannalta, no en tiedä, ihan sama. Tän pystyy vedellä putsaamaan. Mutta olisihan se hyvä, jos nuo terätkin saisi kokonaan irti, niin olisi ainakin parempi putsata, mutta ei niitä välttämättä tarvii irrotella. Joo, tää lähtee näin tästä vaan irti helposti painamalla. Nyt tässä on jonkunlainen turpotila, kun painaa tosta, niin tulee enemmän kierroksia. Joo, ja rajaajakin löytyy tosta noin. Tällä nyt ei yleensä tee mitään, mutta jotain kumminkin. Mut joo, ekan testin jälkeen, niin eilen tuli ajettua viimeksi kaljua, niin kyllä sillä ihan sileetä jälkeä tulee. Tässähän on saman tyylinen vähän tämä Philipsin partakone. Tästä saa terät kyllä irti. Tässä jo, en tiedä nämä kierrokset. Tääkin olisi ihan hyvä varmaan, jos olisi kierroksia enemmän, mutta täällä saa hinkata ainakin 2-3 kertaa enemmän, jos tällä meinaa ajaa yhtä hyvää tulosta. Tai siitä sen enempää. Käteeltä on erittäin hyvä. Laslo antaa tälle sellan 4/5. Kyllä tää ihan hyvältä vaikuttaa. Aika näyttää kauanko terät kestää ja uudet terät maksaa joku 30. Mutta ihan pätevä laite, kun ajattelee, että tää nyt ei oo joku 80€ kojenni. Ihan hyvin tällä kaljua ajelee. Joo. Tämmönen. 4/5. Joo, kalju näyttää taas ihan, on melkein kuin olisi höylällä vedelty. Yhtä hyvä kuin höylällä, voi sanoa. Ainakin näin uusilla terillä. 4/5. Muikeeta. Tässä on vähän speksejä. Waterproof Turbo Speed Mode, Skin Lost Result, 60 minuuttia ajoaikaa. Pienen testin jälkeen, niin ton verran löytyi päästä jo ja ihosta vähän karvaa, kun ajeli näkkiseltä. Noin 5 minuutin hinkkauksen jälkeen. Että hyvin tuntui leikkaavan. Joo. Tämmönen kiva laite. Suosittele näihin kuviin.